jos on jotain palautetta, kehittämisideoita, jotain videoideoita, mitä vaan, niin kommentoikaa, heittäkää kaikkea tonne, niin mä pyrin toteuttamaan niitä ja mä vasta opettelen tässä tekemään näitä videoita. Mä oon miettinyt jo pitemmän aikaa, että haluaisin tehdä videoita. Ja nyt mä sitten rohkaistun sen verran, että tässä ollaan. Mä oon ite kattonut ASMR:ää 10 vuotta. Ja joka päivä katon ennen nukkumaan menoa edelleen. Mutta aloittaa lukemaan. Pahoittelen, jos kuuluu kovaa ääntä jostain. Oli neiti Somersin vuoro keittää teetä. Neiti Somers oli konekirjoittajista uusin ja kykenemättömin. Hän ei ollut enää nuori ja hänellä oli lempeän huolestuneet kasvot kuin lampaalla. Vesi ei ollut vielä aivan kiehuvaa, kun hän kaatoi sitä teenlehdille, mutta neiti Somers Parka ei koskaan ollut aivan varma veden todellisesta kiehumishetkestä. Se oli yksi niistä monista huolista, jotka häntä elämässä ahdistivat. Hän kaatoi teen ja jakoi kupit asettaen kullekin lautaselle pari pehmeätä, makeaa keksiä. Neiti Griffith, yhtyneitä pankkiriliikkeitä 16 vuotta palvellut taitava toimistopäällikkö. Harmaatukkainen järjestyksen valvoja sanoi terävästi. Vesi ei ole taaskaan ollut kiehuvaa, Somers. Neiti Somersin huolestuneet kasvot punastuivat ja hän sanoi, voi hyvänen aika, minä tosiaan luulin, että se kiehui tällä kertaa. Neiti Griffith ajatteli itsekseen. Hän on ehkä vielä kuukauden, vain siksi, että meillä on niin kiire. Toden totta, minkä sotkun tuo typerus sai aikaan kirjeestä Eastern Developmentsille. Täysin itsestään selvästä työstä ja aina tuo sama tyhmyys teen keitossa. Ellei olisi niin vaikeaa saada käsiinsä. Älykästä konekirjoittajaa, eikä keksirasian kansi ollut tiiviisti suljettuna viimekään kerralla. Toden totta. Kuten niin monet neiti Griffithin närkästyneistä sisäisistä yksinpuheluista, tämäkin jäi kesken. Sillä hetkellä neiti Grosvenor liiteli sisään valmistamaan herra Fortescuen pyhää teetä. Herra Fortescuella oli oma teensä, omat teekuppinsa ja erikoiset keksinsä. Ainoastaan kattila ja vesinaisten huoneen johdosta olivat samat. Mutta tällä kertaa, koska oli kysymyksessä herra Fortescuen tee, vesi oli kiehuvaa. Neiti Grosvenor piti siitä huolen. Neiti Grosvenor oli uskomattoman viehättävä, vaalea verikkö. Hänellä oli yllään kalliin näköinen pieni musta puku, ja hänen hyvin muodostuneita sääriään peittivät kaikkein parhaat ja kalleimmat mustan pörssin nailonit. Hän liiteni konekirjoittajien huoneen läpi suomatta kenellekään
mitään sanaa tai katsetta. Konekirjoittajat olisivat yhtä hyvin voineet olla torakoita. Neiti Grosvenor oli herra Fortescuen oma erityinen henkilökohtainen yksityissihteeri. Pahan suova huhu vihjaili jatkuvasti, että hän oli jotain muutakin, mutta itse asiassa se ei ollut totta. Herra Fortescue oli äskettäin mennyt uusiin naimisiin. Hänen vaimonsa oli sekä viehättävä että kallis ja kykeni erinomaisesti kiinnittämään itsensä kaiken hänen huomionsa. Neiti Grosvenor oli herra Fortescuelle vain välttämätön osa toimiston sopistusta, joka kaikki oli hyvin loisteliasta ja hyvin kallista. Neiti Grosvenor liiteli takaisin pidellen tarjotinta edessään kuin uhrilahjaa. Hän kulki läpi sisemmän toimiston ja odotushuoneen, jossa tärkeimpien asiakkaiden sallittiin istua. Sitten läpi oman huoneensa ja vihdoin hän kevyesti ovelle koputettuaan astui pyhimmistä pyhimpään herra Fortescuen työhuoneeseen. Se oli suuri huone, jonka kiiltävää laajaa parkettilattiaa peittivät täplikkäät ja kalliit itämaiset matot. Sen seinät oli aistikkaasti vuorattu vaalealla puulla ja siellä oli muutamia koukkaita vaalealla säämikällä päällystettyjä nojatuoleja. Valtavan ison sykomoripuisen kirjoituspöydän takana, joka oli huoneen keskus ja polttopiste, istui herra Fortescue itse. Olipas muuten vaikea sanoa, ei mitään hajua mitä toi yksi sana tarkoittaa. Herra Fortescue ei ollut niin vaikuttava kuin hänen olisi tullut olla vetääkseen vertoja huoneelle, mutta hän teki parhaansa. Hän oli iso velton näköinen mies, jolla oli kiiltävän kalju päälaki ja toimistossaan hänellä oli aina yllä väliä ulkoiluasu. Hän tarkasteli juuri joitakin pöydällään olevia papereita, kun neiti Grosvenor liukui hänen viereensä muistuttaen tapansa mukaan joutsenta. Neiti Grosvenor mutisi matalalla persoonattomalla äänellä. Teenne, herra Fortescue. Asetti tarjottimen pöydälle hänen kyynärpäänsä viereen ja vetäytyi takaisin. Herra Fortescuen vastaus uhritoimitukseen oli murahdus. Istuttuaan jälleen oman pöytänsä ääreen, neiti Grosvenor jatkoi sen hetkisiä toimiaan. Hän soitti 2 kertaa puhelimella, korjasi joitakin kirjeitä, jotka olivat hänen pöydällään valmiina herra Fortescuen allekirjoitusta varten, ja vastasi kerran puhelimeen. Pelkään, että se on tällä hetkellä mahdotonta, hän sanoi kopealla äänellä. Herra Fortescuella on juuri neuvottelu. Laskiessaan kuulokkeen paikoilleen hän vilkaisi kelloon. Se oli 10:11. Juuri sillä hetkellä epätavallinen ääni tunkeutui herra Fortescuen huoneen melkein ääntä läpäisemättömän oven läpi. Vaimeanakin se oli täysin selvä. Se oli tukahtunut tuskan huuto. Samassa alkoi merkin antokello neiti Grosvenorin pöydällä päästellä pitkiä, purjestuneita kutsuja. Neiti Grosvenor, joka pelästyksestä oli hetken täysin liikuntakyvytön, nousi epävarmasti. Vaikka hänen ylpeä ryhtinsä oli yllättävän tapahtuman vuoksi järkkynyt, hän käveli herra Fortescuen ovelle tavalliseen patsasta muistuttavaan tapansa, koputti ja astui sisään.
Näkemästään hän hämmentyi yhä enemmän. Hänen kirjoituspöydän takana istuva työnantajansa näytti olevan käpristynyt tuskasta. Hänen kouristuksen omaiset liikkeensä olivat hälyttäviä. Neiti Grosvenor sanoi, hyvänen aika, herra Fortescue, oletteko sairas? Ja tajusi heti kysymyksensä typeryyden. Ei ollut epäilystäkään siitä, että herra Fortescue oli hyvin vakavasti sairas. Neiti Grosvenorin tullessa sisään hän vääntelehti juuri tuskallisten kouristusten vallassa. Sanat tulivat haukkoen. Mitä hemmettiä, te panitte teehen. Hakekaa apua, pian lääkäri. Neiti Grosvenor pakeri huoneesta. Hän ei ollut enää ylimielinen vaalea sihteeri. Hän oli perin juurin pelästynyt nainen, joka oli menettänyt harkintakykynsä. Hän tuli juosten konekirjoittajien huoneeseen ja huusi. Herra Fortescue on saanut kohtauksen. Hän kuolee. On haettava lääkäri. Hän näyttää hirveältä. Varmasti hän kuolee. Reaktiot seurasivat välittömästi ja olivat hyvin erilaisia. Nuorin konekirjoittaja neiti Bell sanoi, jos se on kaatumatautia, täytyy panna korkki hänen suuhunsa. Kenellä on korkki? Kenelläkään ei ollut korkkia. Neiti Somers sanoi, hänen iässään se on luultavasti halvaus. Neiti Griffith sanoi, on heti hankittava lääkäri. Mutta hän ei kyennyt toimimaan tavanomaisella tehollaan, sillä kaikkien hänen 16 palvelusvuotensa aikana ei toimistossa ollut milloinkaan tarvittu lääkäriä. Hän tiesi oman tohtorinsa, joka asui Streatham Hillillä, missä tässä lähistöllä asui lääkäri. Kukaan ei tiennyt. Neiti Bell sieppasi puhelinluettelon ja alkoi hakea lääkäreitä L-kirjaimesta, mutta se ei ollut ammattiluettelo, jossa lääkärit olisivat olleet erikseen kuin autoasemat. Joku ehdotti sairaalaa, mutta mitä niistä? Sen täytyy olla oikea, neiti Somers väitti, muuten ne eivät tule. Nyt kun terveydenhoito on kansallistettu, niin sairaalan täytyy olla samasta piiristä. Joku ehdotti 999, mutta neiti Griffith kauhistui ja sanoi, että se merkitsisi poliisia ja ettei se missään tapauksessa kävisi päinsä. Sellaisen maan kansalaiseksi, joka soi kaikille yhtäläisen oikeuden lääkärin hoitoon, joukko aivan tyydyttävän älykkäitä naisia osoitti uskomatonta tietämättömyyttä oikeasta menettelytavasta. Neiti Bell alkoi etsiä ambulanssia A-kirjaimesta. Neiti Griffith sanoi, entä hänen oma lääkärinsä, täytyyhän hänellä olla lääkäri. Joku ryntäsi hakemaan yksityisosoitekirjaa. Neiti Griffith käski juoksupojan mennä ulos hakemaan lääkäriä. Miten tahansa, mistä tahansa. Yksityisosoitekirjasta neiti Griffith löysi Sir Edwin Sundermanin, joka asui Harley Streetillä. Tuoliin vajonnut neiti Grosvenor vaikeroi äänellä, jonka sävy oli huomattavasti vähemmän huoliteltu kuin tavallisesti. Keitin teen ihan samalla tavalla kuin ennenkin. Ihan totta, ei siinä voinut olla mitään vikaa. Vikaa, neiti Griffith pysähtyi käsipuhelimen valittajalla. Miksi te niin sanotte? Hän sanoi niin, herra Fortescue, hän sanoi, että tee. Neiti Griffithin käsi haparoi Velbeckin ja 999 välillä. Nuori ja toiveikas neiti Bell sanoi, meidän pitäisi nyt heti antaa hänelle sinappia ja vettä, eikö toimistossa ole yhtään sinappia? Toimistossa ei ollut sinappia. Hetken kuluttua kohtasivat tohtori Isaac Bethnal Greenistä ja Sir Edwin Sunderman toisensa hississä. Samaan aikaan kun 2 ambulanssia porhalsi eri